Tänään on sellainen päivä, että teemme... Mulla on siis ohjekirjoitettu valmiiksi näihin kahteen. Tai siis nämä on sama asia, mutta toinen on takki ja toinen on semmonen mekkotunika. Niin näin pitää ottaa nyt mainoskuvat. Tänään. Valosan aikaan. Ja se on tämän päivän homma. Siihen. No niin. Ensin pitäisi laittaa tukka. Jotenkin. Mä vähän ajattelin, että mä voisin kokeilla laittaa semmosen, että tältä sivulta olisi niinku silleen kierretty tai letillä. Ja sitten tää toinen puoli olisi silleen vapaana. Ehkä. Mä näin jossain videossa semmosen, millä niinku sormella tehtiin silleen näin. Ja sitten se hius meni jotenkin siististi silleen sykkerölle. Mutta mä luulen, että se ei ehkä toimi mun tukkaan, koska mulla on paljon hiusta, mutta se on tosi ohutta ja se menee tosi helposti solmulle. Missä mun pikku kumirenksut on? Nyt mä en kyllä ymmärrä, miten se pysyy toi kierre tossa. Tässä saa jotenkin kiinni. Jos mä teen letin tänne päähän, niin pysyykö se silloin? Ei, se alkaa jo tippua. Sitten mulla on myös niin liukas hius, että eikä oikein kunnollisia aineita. Eikä taitoa. Sekin on yksi. Ei pysy näin. Tuolta retkahti. No, annan sen nyt olla. Jos sen kiinnittää jollain pinnillä tonne. Mulla tulee aina semmoinen tuskastuminen, kun näkee semmoisia videoita, että missä jotkut ihmiset vaan niin kuin noin vain sutasee itsellensä jotakin hienoja kampauksia. Ja sitten mullakin olisi niin kuin hiuksessa pituutta kyllä tehdä vaikka minkä näköistä, niin sitten mä annan rähmäkäpälä näiden kanssa, eikä ajatuskyky riitä siihen, että kun tässä kahtoo itseensä peilistä niin kuin peilin kautta tonne taakse, niin ei niin kuin meinaa älytä, että mihinkä suuntaan mitäkin pitää tehdä. Niin tuskastuttavaa. Ja sitten on tosi ärsyttävää tämmöisissä leteissä, että jos jää semmosia kohtia, mitkä jää silleen niinku näin. Varsinkin kun ei näe. Kuulkaa, voi olla tuskaa tämmönen hiustenlaitto ihmiselle. Ei. Siihen jäi semmonen. Sitten aina kun mä rupean laittamaan, että nyt mulla on hyvä idea jostain kampauksesta ja sitten mä rupean laittamaan sitä. Ja sitten tulee tämä tuskastuminen, kun se ei onnistu, niin mä jaksan jatkaa sitä enää. Siis se... No, tää ottaa silleen, että en ota kuvia tuolta silleen, että tuo osa on tonne taaksepäin, koska se ei näytä hyvälle. Siellä on ärsyttävä tässä alapuolella tommoset en varmaan edes omista minkään näköistä hiuslakkaa. Kun mä mietin, että jos mä jätän tämän vaan tälleen, vai pitäisiköhän mun tehdä semmonen tupeeraus? Muotovahtokin ehkä vähän mennyt vanhaksi, koska se ei oikein... Se ei mene niinku sellaiseksi vaahoksi, mitä se pitäisi. Mä en todellakaan laita usein hiuksia. Siis se, että mä saan ne harjattua ja laitettua kiinni, niin se on niinku... Ne on mun bravuurit. Että jos tuperais, tai tekisi semmoset sekaisen näköiset, olisiko se hyvä? Mä saatan katua tätä myöhemmin, nimittäin tätä tuperausta, koska tämä on muuten semmonen homma, että tässä se vasta menee sekaisin. Tästä tulee tämmönen, onks tää kasari, eikö mikä tää nyt oli tää juttu, että sivujakaus ja semmonen muhkea.
semmonen tuulen tuivertaman näköinen. Tää on jees, koska tää häivyttää vähän myöskin tätä mun, koska siis kun latva on oranssi vieläkin siitä hennauksesta, niin tää häivyttää sitä pois. Olen harkinnut, että hennaisinko uudestaan, koska mä tykkäsin siitä oranssista tukasta, mutta mä en tykkää siitä sen huoltamisesta, koska se juuri kun kasvaa, niin se näyttää siltä, että mä oon kalju. Siis mä niin ikuisesti todennäköisesti yritän saada tätä tukkaa auki tämän jälkeen. En tiedä, oliko tämä hyvä idea. Nyt jos tietysti tuperaista mä nostaisin tämän tästä vielä tälleen niinku. Se voisi olla hyvä. Joo! Siis näin tieteellistä on tämä minun valmistautuminen aina kaikkiin tapahtumiin. Niin kuin hyvin suunniteltu on melkein puoliksi tehty, mutta sitten kun tekee lennosta, niin tulee mitä sattuu tulemaan. En tiedä, pitäisikö se vaan olla irti. Oisko se? Tämmönen torttu. Mä en tiedä. Mä en todellakaan nyt tiedä. Ja siis koska ollaan lähdössä neuleohjeita tekemään, niin totta kai sukkapuikolla sitten niinku teetään tämmösiä rajoja. Ja tehdään meikki. En tiedä, pitäisikö mun nyt tehdä semmonen vähän liioiteltu meikki, koska on kuvauksista kyse. Niin koska mun pitää nyt tehdä nyt ihan oikeasti kunnon pohjatkin. Voi tätä tuskaa. Tuskaa ja valinnan vaikeutta. Missä mun kaikki meikit on? Teen tämmösen pikapohjan, mutta semmoisen vähän ylikorostetun pohjan. Mun olisi pitänyt tehdä nää mä en edes itse asiassa enää muista, että mitenkä. Mä oon joskus työni puolesta ollut ihan parillakin meikikurssilla, koska myin silloin noita ihohoitotuotteita. Mä oon unohtanut kaiken, kun mä en niinku meikkaa. Mä ehkä haluaisin semmosen dramaattisen, vähän ylikorostetun ja dramaattisen meikin. Sen mä muistan, että valoa kun lisätään kasvoille, niin se tavallaan tuo eteenpäin. Ja sitten kun lisätään varjoa, niin se tavallaan vie taaksepäin. Että sillä tavalla esimerkiksi jos halutaan poskista kapeammat, niin tänne lisätään tiettyyn kohti tummaa, jotta tulee se efekti, että ne tavallaan supistuu ikään kuin. Varjoa. Missähän mun kaikki kulmat ja sitten mulla on jossain semmonen aurinkopuuteri, joka on tarpeeksi tumma siihen, että mä saisin sillä ne varjot tehtyä. Teen tosissaan todella ylikorostetun tummat kulmat, koska en ehkä ihan normioloissa tekisi itselleni näin tummia, koska on niin vaalea, mutta nyt kun lähdetään kuvaamaan ja halutaan dramaattista ilmettä. Ja sitten on aina haasteena se, että se toisen kulma saisi samalla tavalla. Very dark brows. Mä haluan ehkä piirteistäni, kyllä tosi huonossa valossa siellä. Piirteistäni ei auttanut yhtään semmoset niin kuin terävät ikään kuin. Niin sen takia yritän luoda tällä aurinkopuuterilla semmosia vähän jyrkkiä teräviä linjoja. Ja ota huomioon, että en oikeasti tiedä taas mistä puhun, mutta kunhan vaan testailen. Haluan vähän pyöristää tätä leukalinjaa. Joten laitan tummaa tuohon
luun päälle. Se ikään kuin vähän häivyttää sitä. Samoin leuan alle. En näe kaksoisleuka niin pahasti. Ja samaten tänne otsalle. Se tekee kasvosta vähän tämmöiset soikeammat, että se ei ole niinku neliskanttinen tai niin iso otsa, mikä mulla on. Tätä hankaloittaa vielä se, että mulla, kun sairastuin silloin joitain vuosia sitten, niin kun tämä oikea puoli kropasta lopetti toimintansa, niin mulla jäi kasvot, kun mulla on ihan niinku, mä yritän rento. Niin tämä puoli, tästäkin esimerkiksi huomaa, että tämä nousee niin kuin rentona ollessaan vähän enemmän ylöspäin. Tämä on vähän valahtaneempi. Niin se jäi tämmöiseen, niin on hirveän hankala tehdä oikeasti samoihin kohtiin kaikkia varjostuksia, koska se esimerkiksi posken malli on tosi erilainen toisella puolella, niin sitten pitää yrittää silleen tasapainoilla, että se näyttäisi suurin piirtein edes jotenkuten samalle. Luulen, että mulla on ehkä pohja siinä. Sitten silmämeikki. Tämä se on aina jännittävää. Jos mä haluan jotain dramaattista tänne, niin sitten mä haluan ehkä mustalla vetää. Missä mun musta on? Mustalla vetää tuossa on aika musta. Semmosen niinku rajauksen. Mutta sepä se vasta onkin. Mutta sitten tuossa on se musta. Mitä mä haen? Vai laittaisinko mä tämmöstä ihan tumman ruskeet? Se voisi itse asiassa sopia paremmin. Mulla on siis viininpunainen ja kulta. Väriltään se toinen mekko. Ja sitten on vihreä ja kulta on se toinen. Niin tämmöiset kivat vastavärit, vihreä ja punainen, niin sitten meikistä pitää saada aika semmonen, että se käy sitten molempiin. Täytyy olla suu auki, koska muuten ei pysty keskittymään siihen. Mä en ole tottunut itselläni tämmöiseen meikkiin. En muista milloin viimeksi olisin meikannut silleen tosi voimakkaasti. Niin tuntuu niin vieraalta. No niin, nyt mä annan sen vähän kuivua. Mä laitan lumiväriä. Se vähän edesauttaa myös sitä, että koska on raskaat luomet, niin tää mun luomiväri tää pysyy tosi hyvin paikallaan, niin se myös estää sitä, että ei rasvotu se luomi sieltä eikä irrota tätä eyelineria. I look very weird. I look very weird. But it's okay. I am weird. Harmi kun mä en omista tekoripsiä. No olisi ollut tähän luukkiin nyt ihan omiaan, mutta menemme omilla. Uhkava mahdollisuus laittaa tonne alapuolelle. En tiedä. Kokeillaan. Jaahas. Musta tuntuu, että tää on nyt valmis tää mun hieno. Ai niin, siis se ripsari. Herranjestas, eihän se vielä ole valmis. Apua. No niin. Ja tää. Mä tuperasin sen, niin se jo nyt latistu. Ei tuu pysymään. On nyt päällä se yksi kuvattava. Ainoa, että mä muistelin, että tässä on tällä puolella tämä. Eli tässä on tämmönen niin kuin sivulle tuleva, täällä on hakane, jolla se voi sulkea tämän kauluksen. Mä muistelin, että se on tällä puolella, niin sen takia mä tein tälle puolelle nämä lettihässäkät, mutta tää ottaa kuvaa jotenkin silleen näin. Tai sitten kääntää tää kauluksen kuvauksen ajaksi toisinpäin tää mekko.
Niin, mä olen muuten valmis, mutta mä en ole muistanut ladata mun kameran akkua, joten se on vielä laturissa. Mä käyn äkkiä heittämässä hevoselle päiväheinää ja sitten valmis. Säätiedotus sanoo, että pilvistä, mutta täällä sataa vettä. Onneksi ei paljon silleen tihkuttaa. Mä sain ystävällisesti tulla kuvaamaan maansiirto Pitkäsen montulle. Loketit. Katsotaan, mistä löytyy hyvä paikka tänne kuvaukselle. Ootte siinä. Let's try. Asetukset on ihan hyvät, mutta tää on mun zoomille liian kaukana tuo paikka. Mulla ei oo kuin tämmönen perus zoomi. Joten kokeilemaan jotain muuta. Tämmöisessä paikassa on aina siis sortumavaara, että ei nyt kannata silleen ihan lähteä leikkimään tuonne reunoille tai ihan alle, mutta ajattelin, että tässä on aika kivasti tätä tämmöistä lohkaretta. Hyvin kuulee aina välillä, kun tuolta tipahtaa joku pikkunen kivi alas. Hausut tippuu. Sitten tarkastetaan. Luulen, että tää on nyt kuvattu. Ja mä käyn hakee sen takin. Kylmä. Tää on siis muuten samanlainen, mutta tää on steekattu. Ja se on, niinku kauluskin on tähän niinku eteen tehty. Eiköhän tämä takki on nähty. Sitten mulla on vielä yksi extra takki. Mä ehkä kuvaan nyt samalla. Tää on tällainen huge. Kaikki mahdolliset jämälangat käytetty. Tällainen. Sitten mulla on tähän sopivat sääristimet ja kämmekkäät. Nämä on ihan hyviä kuvia. About-vieralla 200 kuvaa meni nyt. Ja oikeastaan mä näen vasta sitten kotona, kun mä otan ne koneelle, että onko ne oikeasti onnistunut vai ei. Joskus olen joutunut tulemaan uudestaan kuvaamaan kaikki. Nyt sitten on vuorossa näiden kuvien selaus, photoshoppaus. Miksi herjaat minulle Photoshop? Photoshop on muuten ihana. Tykkään sitä valtavasti, mutta se kaatuu tosi usein. Siis mä en tiedä johtuuko se mun koneesta vai mistä, mutta se kaatuu järkyttävän usein. Niin silleen kannattaa aina välissä noita töitä niin kuin tallentaa. Mulla on tapana siis se, että minä ensin teen semmoisen pikaselauksen, kuvien pikaselauksen. Ja sikäli mikäli siellä on jotain ihan tosi huonoja, niin mä poistan ne saman tien. Ja sen jälkeen mä rupean valkkaamaan sieltä parhaimmat. Ja sitä mukaan. Tässäpä se sitten. Aika vierähtää. Aika hyvin arvioitu. 203 kuvaa otin tuossa reissulla.
valitsin tämän kuvan ohjeenseen kansikuvaksi tai esittelykuvaksi, koska tässä näkyy tämän mekon muoto ja värit. Ken on kuuta kulkemassa, ken on päivää pääsemässä, ken on yötä ennättämässä, ken on aamua ajamassa, ken ei maata tavoittaisi, ei merta ylittäisi, ken ei halki metsän kävisi, ken ei yli vuorten nousisi, ken on kuuta kulkemassa, päivää vastaan astumassa, yössä yksin etsien, aamun rannalle saapuen.